lumen kolauspalvelut, Tampere, Kangasala, Pirkkala, Lempäälä, Ylöjärvi. Aivan kuin noutopizza tai taksi, tilaatte paikalle, maksatte käteisellä. Talkkari hoitaa pihanne lumenluonnit näpsäkästi. Tehdään tarvittavat köytty hommat näin yhdellä kerralla tietenkin, kun samaan aikaan kuvaa, niin vähän onnetonta räpilöintiä, mutta tiedätte varmaan, että homma käy. Eli yhteystiedot talonmiespalvelu Tampere. Löydätte Google-haulla. Ja tässä videollakin pitäisi olla sekä mun talonmies-blogeissa. Eli talonmiespalvelu@gmail.com ja puhelinnumero on ohessa. Ottakaa siitä. Se on moro.